Yo a la película para que se pudiera realizar a mi libertad y en realidad una cantidad grande de profesionales que trabajaron. Esto parte 10 años antes que se finalice hoy día y se esté mostrando. Tätä elokuvaa ei tehty ainoastaan sen takia, että minä ohjasin sen, vaan huomasitte varmasti, että siihen on osallistunut hyvin suuri määrä ihmisiä, ihan elokuvan ammattilaisia ja lisäksi sitä elokuvaa ovat tukeneet monet eri tahot. Tätä elokuvaa on tehty itse asiassa 10 vuotta ennen kuin se saatiin julkaisukelpoiseksi. Y para mí es un honor poder mostrar esta película hoy día, especialmente porque he sido acompañada en esta exhibición de una agrupación mapuche y de representantes de una comunidad importante en el sur de Chile, que es la comunidad Temucuicú, que en este momento está siendo representada por el huelquén Mijael Carbone, que está presente allá atrás. Olen saanut esittää tämän elokuvan. Mapuchet ovat tukeneet minua myöskin hyvin paljon tässä työssä ja myöskin Etelä-Chilessä asuvien Mapuche-yhteisöjen jäsenet, joista täällä on useita edustajia myöskin paikalla. No ha sido fácil llegar a mostrar la película acá, y menos la coincidencia de habernos encontrado sin saber. Nosotros todos aquí, los que luchamos de alguna manera, Mijael, una de las comunidades de más fuerza, de más resistencia dentro de todo el movimiento mapuche. Ja oli melkoinen yhteen sattuma, että me kaikki, jotka yhdessä olemme taistelleet tämän asian puolesta, niin tapaamme täällä Helsingissä. Täällä on todellakin edustajia monista Mapuche-yhteisöistä, jotka ovat todella voimakkaasti omissa yhteisöissään tätä asiaa ajaneet. Y que bueno, todo esto ha sido un gran ejemplo también para toda la movilización que hoy día se está dando en Chile, que es una movilización que nace de toda esta resistencia contra las empresas transnacionales que se empiezan a instalar en el sur, y hoy día ya tenemos todo Chile vendido y hay mucha resistencia popular en las calles. Tämä on myöskin esimerkki siitä, millä tavalla vastarintaa Chilessä on ilmaistu suuria monikansallisia yrityksiä vastaan. Chilessä on oikeastaan koko Etelä-Chile. Chilen on vallannut nämä monikansalliset yhtiöt. Y bueno, me enorgullece que ustedes puedan haber visto esta película y de alguna manera pensar también como personas de un mundo distinto, de un mundo globalizado, ¿cierto?, que tira hacia el progreso, que son los países desarrollados, que están dentro de esta agrupación de unidad europea, que de alguna manera dentro de aquí hay una cultura económica que está aplastando a otros pueblos. Olen hyvin ylpeä siitä, että olen saanut näyttää teille tämän elokuvan, että elätte erilaisessa todellisuudessa kuin me, ja jollakin tavalla on hyvä myöskin näyttää sitä, että monet kehittyneet maat myöskin polkevat jalkoihinsa muiden vähemmän kehittyneiden maiden oikeuksia. Bueno, no solamente aplasta a nuestro pueblo, sino que también está generando un cambio global a nivel de medio ambiente grande, que finalmente por tanto egoísmo, ¿cierto?, y tanta lucha de poder y de mezquindad económica es que vamos a llegar a un planeta destruido. Näyttää myöskin sitä, millaista tuhoa tämä itsekkyys saa aikaan. Luontoa tuhotaan ja talousmahdit saavat yhä suuremman vallan. Y bueno, cuando comenzamos esta lucha, muchos años lleva el pueblo mapuche luchando, pues cuando yo empiezo a hacer la película, el mundo nacional, la comunidad nacional de Chile no tenía idea de lo que estaba sucediendo. Todavía creían en que la democracia era algo que estaba logrando gran progreso y objetivo, y hoy día la comunidad nacional, gracias a todas estas luchas que se han dado, prisiones políticas que vieron, muerte y muchos esfuerzos que hemos tenido que pasar, es que hoy día la comunidad nacional ha reaccionado, incluso con la presión económica y la instalación de megaproyectos en territorio de la comunidad en general. Mapuchet olivat jo vuosikausia taistelleet asioidensa puolesta ennen kuin minä ryhdyin tähän omaan työhöni.
Ja edelleenkin silloin oli vallalla sellainen käsitys, että demokratia oli saanut aikaiseksi paljon erilaisia asioita. Ja oli hyvä, että me pystyimme näyttämään, että tätä taistelua jatketaan edelleenkin. Te näitte elokuvassa vankeja, te näitte erilaisia väkivaltaisia tilanteita. Ja edelleenkin talous on tavallaan se, joka sanelee ehdot monessa muussakin maassa, vain ei Chilessä. También un ejemplo a los cineastas y documentalistas del mundo, en el sentido de que hay toda una represión por aquellos que tratan de velar toda una verdad, una justicia, y tratan de reconocer la injusticia que se está cometiendo hoy día a nivel de los pueblos originarios, a nivel de los proyectos, los megaproyectos, a nivel de la persecución política racial y muchas otras cosas que se están viviendo en este mundo hoy día. Y bueno, eso significa que nosotros tenemos como documentalistas o como personas que trabajamos en el arte un lugar comprometido, y que si bien es cierto son altos los costos que podemos sufrir, también es alta el grado de dignidad, de libertad y de ejemplo que podemos dar a la comunidad a través de nuestra imagen. Tämä on myöskin esimerkki siitä, millä tavalla me elokuvan tekijät, dokumenttien tekijät voimme tuoda esiin erilaisia asioita, oikeudenmukaisuutta, puolustaa alkuperäisväestön oikeuksia ja heidän suunnitelmiaan ja projektejaan, koska edelleenkin kaikenlaista painostusta esiintyy rotuun ja alkuperään liittyen. Ja toisaalta se, että meillä on hyvin tärkeä tehtävä taiteilijoina, elokuvan tekijöinä kertoa siitä, millä tavalla maailmassa eletään, ja monta kertaa hinta siitä meidän työstämme voi olla hyvin korkea, mutta myöskin se, että haluamme korostaa sitä, että vapaus on tärkeää. Bueno, los medios de comunicación hoy día se transformaron en nuestra historia social y falsa historia. Nosotros estamos acostumbrados a informarnos por los medios oficiales siempre, y estamos construyendo una historia social que no es la concreta, que no es la real. Por tanto, una lucha a través de la cámara, de poder mostrar la realidad, es un gran combate hoy día. Tiedotusvälineet ovat vääristelleet maailmankuvaamme ja kertovat omaa totuuttaan. Me olemme tottuneet siihen, että haemme tietomme virallisista lähteistä, virallisten tiedotuskanavien kautta. Ja on hyvä, että pystymme näyttämään tätä omaa taisteluamme myöskin kameran linssin välityksellä ja tuomaan sitä totuudenmukaista tietoa. Bueno, y en todo este recorrido de hacer documental y estar en este trabajo con el pueblo mapuche, no solamente he aprendido el dolor de lo que están viviendo y la injusticia, sino que también se aprende lo mágico que es la tierra, y todo lo que viene de la tierra y todas sus bendiciones como el agua y la hierba y las plantas y todo lo que vieron ustedes, que finalmente es lo único que tenemos como seres humanos. Oli myöskin mielenkiintoista työskennellä Mapuche-kansan parissa sen takia, että näimme emme ainoastaan sitä heidän tuskaansa, vaan myöskin sen, miten maagista, taianomaista se on. Millä tavalla maa on kaikki kaikessa ja millä tavalla me tarvitsemme maata, vettä, ja maa tuottaa meille ruokaa ja kasvit kasvavat. Tämä on ollut hyvin mielenkiintoista. Y finalmente no sabemos bien, pero a la vez sabemos de que estamos defendiendo una lucha que es una lucha noble, ¿cierto? Y también con eso los derechos humanos, defendemos el derecho a expresarnos, que es una cosa que se quebró en este proceso documental, y eso ha significado en realidad varias luchas, o sea, no es una sola lo que uno siempre está haciendo, sino que son muchas las batallas que se dan
y también las liberaciones, ¿cierto? A través de este documental hay un acto de liberación, hay una bandera, hay un combate, hay una resistencia. Me olemme puolustaneet hyvin ylevää asiaa tässä. Olemme puolustaneet ihmisoikeuksia, ilmaisuvapautta, jota moneen otteeseen tämän dokumenttielokuvan aikana myöskin rikottiin, eli siis ilmaisun vapautta vastaan toimittiin. Tässä ei taisteltu pelkästään yhden asian puolesta, vaan tässä käytiin useaa taistelua ja osa näiden taistelujen tuloksena on ollut vapaus, on ollut lippu, on ollut yhteishenkeä, on ollut kaikkea yhdessä tekemistä. Y termino para darle gracias al Festival Cinema Ici y a todos los que estuvieron presentes apoyando esta idea de mostrar la película. Si alguien ahora quiere hacer alguna pregunta, creo, ¿no? Que la pueda hacer o dar su opinión o su pensamiento. Esa es la palabra. Haluan kiittää Cinemaicia ja kaikkia niitä, jotka tukivat sitä, että elokuva esitettiin täällä. Ja nyt jos teillä on jotakin kysymyksiä, niin sana on vapaa. Mä kysyn espanjaksi vaikka. Joo, ja sä voit saman tien sit kysyä sen saman suomeksi, niin mun ei tarvitse tulkata sun kysymyksiä. Entonces, esta es la primera vez que recibimos información de calidad sobre la temática mapuche. Claro, hemos escuchado, pero nada hemos recibido tan completamente y como dices, disfruté mucho de la magia que también llevas, que de veras nos apoya a saber qué se trata de veras con las bellas visuales. Pero quiero preguntar por qué no hemos recibido, por qué no viene esta información para nosotros aquí, como yo pensaría que tendría que existir organizaciones de derechos humanos en Chile que serían interesadas para difundir esta y defender. Y también especialmente yo que no conozco muy bien allá, entonces, pero después de Pinochet también, los años que no hay mecanismos, sean no gubernamentales, organizaciones de derechos humanos, uno pensaría que serían estas que estuvieran en defensa de derechos humanos y que serían fuertes y vigilantes en este tipo de casos. Lo traduzco en finlandés. Halusin kysyä heiltä sitä, että nyt on ensimmäinen kerta, kun saadaan tällaista laadukasta tietoa tästä Mapuche-asiasta. On tietysti jotain tiettyä aikaisemmin ja tietysti nyt hienosti Elenan visuaaliset kuvat todellakin toivat meidät siihen magiaan. Ja miksi me ei olla saatu sitä tietoa, että eikö siellä ole sellaisia ihmisoikeusjärjestöjä, jotka olisivat valppaita näissä asioissa ja vahvoja. Ja varsinkin kun nyt siellä oli tämä diktatuuri ja